hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Te olette nyt yli vuoden ollut tän ja uusimman levyn kimpussa, eiks vaan? Mitkä fiilikset siitä on jäänyt? No itse asiassa aika hyvät fiilikset. Kamala määrä siinä työtä on. Puolitoista vuotta voi sanoa, että sitä melkein tehtiin, mikä on kyllä on todella pitkä aika näin jälkeenpäin katsottuna. Monessa asiassa olisi varmaan voitu mennä pieleen, mutta ei tällä kertaa menty. Et mä oon ihan hemmetin tyytyväinen siihen kokonaisuuteen, mikä tuli. Te veditte tämmösen, teillä oli aika pitkä paussi tossa, että kun tulitte tämän comebackilta, teitte tämän comebackin, niin millaisia fiiliksiä teillä oli soittamisen, sujuko yhteispeli entiseen malliin, mitä te tykkäätte tehdä, että onks, millainen henki teillä oli, kun lähditte tekemään uudestaan pistää projektin osaa? Jos puhutaan sitten 5 vuoden takaisesta uudelleen aloittamisesta, niin fiilis oli hyvä, mutta taitotaso ei ollut kovin kummoinen, että kyllä siinä piti itse opetella soittaa kimpas suunnilleen uudestaan, että sanotaan, että 1,5 vuotta meni siinä semmoisen tietynlaisen kimppasoiton hakemiseen. Ja sitten toiset 1,5 vuotta meni siihen, että saisi sen jonkinmoiseen levytyskuntoon. Se ei ollut helppoa, että kyllä siinä oli tekemistä. Tämä ongelma oli nyt tällä kertaa, kun tätä levyä tehtiin, niin sitten pois pelistä. Että meillä oli sen verran kuitenkin keikkoja alla ja ei tarvinnut silleen niin kuin ikään kuin uudelleen aloittaa. Että nyt oli helpompaa kuin silloin. Joo, että teidän uusi levyhän tehtiin teidän kotiseuduilla Alavuksella. Et oliko siinä tämmönen back to basics -mentaliteetti vai miksi just tämä valinta? Mä luulen, että siinä on moniakin tekijöitä. Ehkä toi tavallaan, että siellä kun äänittelin, niin ei tarvitse katsoa aikataulua koko ajan eikä kelloa. Et jos ostaa studioaikaus tai vähän fiinimmästä studiosta kuin toi kansakoulu oli, niin siellä pitää vähän katsoa koko ajan, että tekee niitä hommia tietyssä tahdissa. Tuossa saattoi olla, että jos joku homma ei suju, niin sitten pidettiin tauko. Pidettiin ihan kunnon tauko. Tai tehtiin jotain muuta, että siinä ei ollut niin kireä aikataulu. Ja se oli se, mitä me sieltä haettiin. Ja oli siinä muitakin syitä. Ei se back to basics ehkä nyt ollut sitten kuitenkaan kovin päällimmäisiä syitä. Niin siinä tietenkin kävi, että me oltiin tutussa ympäristössä äänittelemässä. Mutta ei se haittaakaan. Mä haluan pikkusen vielä palata siihen comebackiin, että niin mistä se tää lähti tää idea, että voisitte alkaa uudestaan tekemään musaatan porukan kanssa? Mikä tää oli, joku tämmönen kipinä, jos sä voit sanoa tämmöstä? Mehän oltiin jo niinku ikään kuin, voisi sanoa näin vanhat riitamme sovittu jo 2003, kun meidän rumpalin synttäreillä, näin voisi sanoa, että silloin soiteltiin yhdessä. Ja sitten me tehtiin jotain hajanaisia keikkoja. Se oli varmaan 3 vuotta seuraaviin keikkoihin ja näin poispäin, mutta mä muistan tänne, että vuonna 2008 syksyllä tuli keikkakyselyitä vuoden 2009 kesää varten aika paljon. Ja silloin rupesi tuntua siltä, että jos me soitaan niitä 20 vuotta vanhoja biisejä tai 15 vuotta vanhoja biisejä, niin se ei tuntunut enää hyvältä. Et alkoi tuumi, että kyllä meidän, jos me ollaan elävä bändi, niin meidän täytyy tehdä uusia biisejäkin. Oikeastaan tämä tilanne, että keikkoja oli tarjolla ja meidän olisi pitänyt vetää ihan sitä samaa settiä kuin ennenkin, niin se vähän pakotti tekemään uusia biisejä, että mielenkiinto säilyy. Onko siinä kumminkin se vanha energia päällä? Mä en muista, siitä on niin helkatin pitkä aika. Eihän ikinä voi semmoinen energia palata, mitä ihmisillä on, kun ne on alta 20-vuotiaita tai vähän yli 20-vuotiaita. Että kyllä se muuntuu taas sitten toisaalta, että sen tyyppinen energia muuttuu sit jonkinmoiseksi toisenlaiseksi energiaksi ehkä. Saanko kysyä minkälaiseksi? No joo, mä pelkäsinkin tätä kysymystä. Tietovarmuus ehkä jotain. Tavallaan se on ehkä, mä uskon meidän tapauksessa, että se on halua tehdä aika monimuotoisia biisejä. Et toisaalta voisin sanoa, että tuolla levyllä on biisejä, jotka on niinku ehkäpä yhtä rokkaavia kuin aivan parhaat rockit ikinä, ja toisaalta ne on sitten ihan niinku todella hiljaisia ja hyvin semmoisia murtuvia biisejä, jotka ei niinku ole
joissa ei ole pakko olla silleen kova koko ajan, vaan olla niinku silleen vähän niinku rikki, jos näin voi sanoa. Eli biisit on jotenkin lähtöisin omasta elämästä tai omista ajatuksista? Joo, toi on semmoinen, näinkin voi sanoa, että kyllähän se tavallaan se lähtökohta niin kuin musiikin teossa on aina se, että kaikki se mitä on kuultu, niin se sulatetaan. Ja sitten kun se pannaan tämän sepelimyllyn läpi, mitä tämä bändi edustaa, niin se muokkautuu tietynlaiseksi. Että melkein voisi sanoa, että minkälaisen tahansa biisin voi tälle porukalle tuoda, ja sitten se kuitenkin lopputuloksena kuulostaa tältä. Ja sitten puolestaan niin kun tekstiasioissa varmaan pätee sama, että se siitä lauletaan, mitä on koettu. Kiitos. Tämän vastauksen perusteella me haluttaisiin kysyä teidän biiseistä, että toivoiko äiti pojastaan pappia? Kyllä se aika yleinen toivomus maaseudulla on, että mitä siellä toivottiin lapsista, niin maanmittari oli muuten erittäin kova, siis maanmittausinsinööri. Se on maaseudulla, mä olen maatalon poika, ihan 100-prosenttisesti, niin maanmittausinsinööri on isoin herra, mikä löytyy. Että se voittaa ehkä jopa papin. Lääkäri tietenkin aina kelpas, tai joku tommonen. Se oli jännä tunne, tuntui, että aika monessakin porukassa lapsista toivottiin, että ne siis menestyy. Sehän ton niinku toiveen taustalla on. Ja ehkä sitten lapsilla itsellään on aina vähän epävarmuutta, mitä tästä elämästä oikein tulee ja kuinka täällä pärjää. Ja ehkä toiveita ei ikinä pysty aivan täyttämään. Mutta niinhän se on, että ei muiden toiveita pystykään täyttämään. Että pitäisi olla tyytyväinen edes itseensä. Se olisi aika iso tavoite. Mitä osaksista valastat tämmöistä historia-bändin nimen taustalla? Ja kuka teistä oikeastaan on tämä kolmas nainen? Tai kuka se on? No, tätä on tietysti veistelty aika moneen suuntaan. Kyllä tämä yleisin malli, mitä on esitetty, on se, että tuollaisena nuorena miehenä, milloin tämä vuonna 1982 nimettiin tällä nimellä tämä bändi, niin ehkä ajatusmalli oli vähän siihen, että meistä yksi on toinen seurusteli. Ja ajatus siitä, että sitten olisi joku toinen nainen, kenen kanssa voi olla, että häitsetään ja voi tulla vähän tämmöistä pettämiskuviotakin. Mutta sitten on olemassa tämä kolmas nainen, mikä on sitten jotain muuta. Että sillä tavalla ehkä petetään niitä kumpaakin naista, jotka jäävät kummatkin odottelemaan, kun kolmas nainen lähtee. Tämä oli äärimmäisen tyylitelty nimi bändille. Voitaisiin antaa pienet aplodit tässä kohtaa. Onko täällä sydänääniä? Ai täällä vai? Täällä Turussa, Karibiassa. Kyllä musta tuntuu, että sen oikeastaan sit näkee, kun on tosi paikka, että onko täällä sydänääniä. Mä en tunne nyt muuta kuin omani. Onko täällä paskan hajua? Sitä on varmasti. Mitä sitten sun musiikkitausta? Sä oot kitaristi erittäin hieno valinta sinänsä, mutta mistä tää lähtee? Sä mietit, että nyt olikin muusikko. Miksi? Ai, että miten musta tuli muusikko vai niin, näin? Niin. Ja mikä sut innosti tähän ja miten sä aloitit? No siis mä aloitin tän Töysän kansallisopiston kitarapiirissä. Ja mä olin silloin tosi nuori, varmaan 9-vuotias, jotain tollasta. Ja siinä samassa kitarapiirissä oli muutama mua 3-4 vuotta vanhempi kaveri, jota mä kovasti ihailin niiden bänditouhujen takia. Musta ne oli suunnattoman taitavia. Ja sit siellä kansallisopistossa mä soittelin ja huomasin, että tämä alkaa nyt sujua multakin ihan kivasti. Ja sit mä sain vähän yksityisopetusta sen jälkeen. Mä en päässyt kansalaisopistoon. Siinä mielessä alavuudelle ei töysäläisiä otettu. Siinä oli vähän tämmönen apartheid-meininki. Ja seinä oli taas niin pitkä matka, että mä en viitsinyt lähteä. Tai oikeastaan se oli aika vaikeeta, 80 kilsaa sitä varten mennä sinne. Mutta siinä sitten opettelin, mitä opettelin. Ja sitten törmäsin lukioon mennessäni näihin jätkiin hyvin moneen. Et oikeastaan niiltä ajoilta lähtien 5 meidän bändin jäsentä nykyäänkin ovat kimpassa. Että silloin tutustuin näihin ja me vähitellen ajauduttiin yhteen soittamaan. Ei me osattu ajatella hyvin pitkään aikaan niin kuin ammattimaisuutena tätä juttua. Et ehkä se, meillä oli siis vaan unelma tehdä tästä bändistä
mahdollisimman hyvä. Me luultiin sen olevan hyvä jo paljon ennenkin, kun se oli hyvä. Ja mutta kyllä se jossain kohtaa alkoi tulla semmoinen olo, että ehkä tällä voisi elääkin. Ja sitten me tultiin siihen pisteeseen, että meidän 4. studioalbumi vasta menestyi. Se menestyikin sitten tosi hyvin. Ja sitten tämä oli ammattimaista touhua. Että, mutta niin toiveen mukaan olisi niin, että meillä oli tämmöinen kunnia että, tai ilo, että me saatiin niin kuin ikään kuin harjoitella 3 albumillista. Mä en tiedä, onko nykypäivän bändeillä siihen oikein mahdollisuutta niin kuin kehittyä ja luoda ja muhittaa sitä juttuansa niin pitkään. Meillä oli. Koet sä, että se on tämmöinen välttämättömyys bändeille? Se olisi hyvä. Kyllä se olisi, tekisi varmaan hyvää, että voisi rauhassa. Tavallaan mä oon ennenkin sanonut sitä, että liian tuottajavetosena, että jos ulkopuolelta ruvetaan sanoa bändille, että soittakaa näin, tehkää näin, teidän pitäisi olla tällainen soundi, tuodaan semmoista soundia ulkoapäin bändille, niin ei se ehkä ole kaikkein paras. Kyllä se pitäisi saada niin kuin syntyä niin kuin sisältäpäin, vähän niin kuin orgaanisesti. Mä uskon siihen, että bändisoinnin kannalta se on parasta. Ja mun kaikki semmoiset bändit, mistä mä eniten tykkään, niin mun mielestä on vähän kehittyneet niin. Sen takia niiden soundi eroaa muista, kun ne on kasvaneet orgaanisesti, niin kuin kasvit. Jukka poika vai Anna Brau? Jukka poika. Kansanmusiikki vai rock? Rock. Hassisen kone vai Eppu Normaali? Tämä on vaikea. Hassisen kone ehkä. Harry Potter vai Lottery? Mikä se toinen oli? Lord of the Rings. Lord of the Rings ilman muuta. Kiitos. No niin. Kiitoksia. Yeah.